moukarivaijerin irrottaminen tästä päästä, niin tää on välillä tuntuu niinku tosi kovalta hommalta. Ei meinaa lähteä irti. Rupesin miettimään sitten, että yksi keino voisi olla, että laittaa sen traktoriin johonkin kiinteeseen paikkaan kiinni ja lähtee tosta pyörittämään. Ja se koitukin hyväksi malliksi. Toinen pää onkin jo irti. Se lähtee ihan kivasti pyörimään. Näin traktorin avulla. Tässä on sitten aika tarkka, kun tämä vaijeri laittaa takaisin, katsoo, että kummin päin se lähtee luontaisesti pyörimään tuonne takaisin toi sitten kun tuppaa olla vähän pyöriväinen, tietysti tuossa moukarin pallossa tuo kiinnitys, niin joutuu vähän se sekkailemaan, mutta kyllä se siitä. Ja hirmu tärkeä osa moukarin vaijerikiinnitys, että jos on hirmu tiukka, niin lopun joutuu aina laittaa sitä kuuhukkaan. Pieni lisäpaino. Mutta ihan mukava tuntoinen peli tämä 726. Kyllä lähtee.